Katsotaanpa tänään sitten vähän koeajovideota tälle Roopi akkulumilapiolle. Ja lunta on tullut semmoista 5–10 senttiä ehkä, tämmöistä kevyttä pakkaslunta. Pitäisi olla kyllä optimi tälle akkulumilapiolle. Ja sitten tuossa ajotielajissa tommonen ehkä 25 senttiäkin. Niin katsotaanpa saapiko sille mitään tehtyä. Niin miepä tehen tuohon ensin semmosen pikkusen alue mitä ette näe, niin me tehen sen tuolle droneille, että saan drone-ilmaan ja laitaanpa kuvaille, että kuinka nopeasti tällä saa jotakin aikaiseksi. Joo, se oma ajatushan oli silleen, että mulla on ehkä eniten ollut ongelma tämä autotallin ovedust, että tää on silleen kohtuullisen huono ottaa mönkiellä täältä. Niin katsotaan, että tästäkö saisi tämä pahimmat polanteet ajettua tänne semmoiselle alueelle, että minkä pystyy mönkiellä sitten pukkaamaan. Niin se olisi itselle se iso apu jo. Ja kyllähän täällä tämmönen kevyt pakkaslumi, niin kohtuulla näkyy lentävä. Mutta eihän tämä nyt tietenkään periaatteessa mikään lingonveroinen laite ole, että mutta seinälajathan tällä on helppo ottaa tällä lailla. Jäinen piha. Tämmöisellä kevyellä pakkaslumella, niin no, kyllähän tämä lapio niin voittaa. Mutta ei tämä kuitenkaan mikään valtavan kevyt ole. 7 kiloa paino. Tämmönen 10-senttinen lumi lentää tälleen niin kuin kuvassa näkyy, että tämmöistä kevyttä pakkaslunta. Joo. Se ainakin mitä oli eroa muutamiin muihin tämmöisiin akkulumilapioihin, niin tässä ei ole käännettäviä siipiä. Eli nyt kun mä tuon tänne terassin nurkalle, mihin mä vähän tätä alun perin ajattelin, että pääasiallinen käyttökohde, että saapii nämä paikat tosiaan lukattua tällä, mitä ei tarvitsisi tuolla mönkiellä ei saa pukattua. Ja kyllä tämä tämmösen 5-senttinen lumi niin pakkaslumi siis. Ja kyllähän tämä tällä lentää ihan nätisti. Ja oho, siinäkin oli mennä jo sisään. Näitä sillä lailla ihan kohtuu hyvin jopa toimii. Ja painaahan tämä melkein 7 kiloa tämä. Niin ei tämä sillä lailla mikään kauhean kevyt ole, että jos ajattelee, että haluaa mahdollisimman kevyen, niin mutta jos periaatteessa kun mä olisin tämän lapiolla tehnyt, niin onhan tämä nyt kuitenkin aika paljon nopeampi ja helpompi tehdä kuin lapio. No niin, katsotaanpa miten se lähtee tämä 25-senttinen lumi. Täältä siirtyä teitä vähän eteenpäin.
Kyllä tommoseen mitähän tossa ois tuo uro? 15 senttiä syvä. Niin kyllä se vaan siihenkin niinku menoreitti se järsi, mutta hiashan tämä on jo tällä lailla. Mutta jos sanoo tänään, että haluaa selkää säästää, niin jos mä olisin sama alueen lapioinut lapiolla, niin oishan se nyt aika paljon kauemman aikaa ottanut kuitenkin. Ja sitten mikä kuvasta ei tietenkään näy, niin Tämä käy jonkun verran niinkö käen päälle. Eli mä oon oikealla kädellä pelkästään pukkaillut tässä, niin kyllä se niinkö oikeaan käen päälle niinkö käy enempikö. Sen takia vaihdoin kättä nytten. Mutta tukehtu. Ei tukehtu. Siihen tukehtuu. Joo, loppuyhteenveto akkulumilapiosta. Jos lähdetään miettimään sitä kautta, että peittoako tämä lapion tämmöisellä 5-10 senttillä pakkaslumella, niin mun mielestä peittoa. Peittoako kolaa? Ei nopeudessa, mutta ehkä sanoisin kuitenkin, että on tämä vähän kevyempää kuin kolaaminen. Mutta ja sitten sitä, että kun kolalla aina pitää se paikka, minne kolataan. Ja tämä nyt heittää se parhaimmillaan joku 3-4 metriä. Niin siinä mielessä helpottaa. Mutta mä kyllä pahoin pelkään, että sitten kun tulee lunta enempi ja on paatanut semmosia paksuja polanteita, niin jos lunta on enempi kuin mitä tämä yläosa tässä, niin todennäköisesti ongelmia on luvassa. Mutta sitten jos mietitään, että se hinta, muistaakseni 269 oli se tarjous, niin ostako hyvää kolaa ja tehdä sillä, niin no sanotaan, että nämä neliöt, mitä tästä nyt pukattiin, akku ei muuten edes vielä loppunut. Ja meillä on tässä, tai minä olen siis 27 minuuttia tässä nyt touhunut, ja toki mulla on mennyt nyt kamerahommia enää muiden kanssa juoksamiseen aikaa, niin näkyy se 20 minuuttia ainakin kestävä akku ihan kohtuudella, että käsi väsyy. Eli kun sä oot yhdellä kädellä tätä käytössä koko ajan ohjat, vaikka se on kahvakin, joka ei muuten pysy paikallaan, niin yhdellä kädellä tätä tulee veettyä, että sä tätä jäätä pitkin koko ajan. Ja sitten tietenkin se nurkkapaikoissa nostaa, mutta tää on tosiaan painaa, se oliko se 7 kiloa, niin ei se mikään kauhean kevyyttä ole. Mutta sitten tosiaan dilemma, että voisiko tämmöistä suositella kellekään, niin en suosittele. Mutta täytyy sanoa, että puolensa ja puolensa. Kyllä tällä niinkö, jos se piha-alue on tätä, mitä tästä kuvattiin, tämä minun etupiha ja vähän ajotietä, eli tommonen ajotielaita, niin kyllä pikkulumeella, niin kyllähän se on nopeampaa kuin kolalla. Mutta taas sitten lopputalven tulee, kun tulee lunta enempi, niin kyllä mä pahoin pelkään, että se kolaa vie voiton. Ja mönkiähän nyt tietenkin vie voiton näistä kaikista ihan heittämällä. Pikkumönkiäkin vie voiton näistä kaikista heittämällä.
Ja sitten jos mietitään, että polttomoottorilinkoja taitaa Piltemosta saada 1,5 tonnia, niin joo, kyllä varmaan hintalaatusuhe on sillä lailla kohdillaan, että sillä sen perustarpeen todennäköisesti pystyy täyttämään ihan helposti. Ja kyllähän mä Hondan sillä lumilingolla tein yli 10 vuotta lumitöitä. Ja kyllähän se oli helpotus iso jo pelkästään se silloin aikoina, jos vertaa siihen kolahommaan. Mutta lumilinkoa mulla ei sitten oo enää. Ja sitten jos mietitään vielä sitten sitä minun käyttötarvetta, että lähinnä nuo rakennuksen seinälajat. Kun olen huomannut, että mönkijällä kun pitää olla huolellinen, ettei lähde listat mukaan. Joskus on saattanut pikku vahinko tapahtua niiden kanssakin. Ja niin, mitäpä tästä osaisi muuta sanoa. En suosittele, helpottaa lumitöitä jonkun verran, mutta ei se autuaksi tee. Ja tämmöisiä ajatuksia tästä heräsi. Ja nythän voittaa videolta vähän katsella, että millä se näytti oikeassa elämässä. Ja otetaan tähän loppuun vaikka vielä, niin minäpä kokkelen tässä vielä pikkusen katsoa, että saanko me tämä akun loppuun tässä millä ajalla. Ja ei se ole kiva, kun katsoit videoja. Painakaa peukkua, tykääkkää, jakaakaa, tilaakkaa. Se on kanavalle hyväksi ja saattaa tulla pian lisääkin tämmöistä matskua sitten aina, kun saadaan lisää tilaajia ja saadaan lisää katsojia. Niin ei kai siinä muut. Ei se ole ei kun keikun ja palataanpa jollakin videolla taas johonkin aiheeseen. No niin, akku on loppu. Vähän reilu 20 minuuttia.